Finis Opera Padel Tourin uudenteen osakilpailun tänne Tuusulaan. Menetteli niin pitkällä A-ruudussa, että se pitikin onnistua, tai muuten olisi tullut kiire. Kyllä, kyllä. Että se on niinku tommonen lyönti, että sä avaat siinä sen linjan, mutta jos sä lyöt sen noin hyvin siihen ja kaveri vähän sijoittunut huonosti, niin sit se on. Ja samasta kohtaa nyt nähdään. Mahtava, mahtava lyönti Torkilta ja oman lobinsa ja sitä kautta saivat pinnan 15-0. Se on hienoa, kun on itseluottamusta ja mukava nähdä, että Minetti uskaltaa lähteä tuolla. Siellä taas tultiin rohkeasti Anna Wallin puolelle, mutta... Ja se on siinä. Hienosti pelas Minetin jalkoihin ja kaivo virheen sieltä ja finaalipaikka. Ja Niklas Salminen lähtee sieltä syöttämään. Hyvää palloa nähdään heti tässä. Pitäisi selvittää golden point. Sieltä se murto tuli. Rohkeasti Saska lähti lyömään sieltä syöttörajalta ja ei ihan saa pihalle. Tulee vähän hankala pomppu. Olipa tyly päätös. Joo, kova volleen löi Hermans, mutta siinä oli... Joo, siis Hyrkkönen luki sen täydellisesti siinä ja tuli rystyllä sinne määrätietoisesti väliin ja... Näin. 6-3. 6-3. Sillanpää ja Saarte sen takana aika pitkään, vaikka ikään kuin ylälyönnit ei olekaan mitään hirveän pahoja, mutta he ei pääse mukaan siihen, että yritetään vähän kovempaa lyöntiä. Niin he myös saa pidettyä sen verkon nyt tosi paljon itsellään. Volleyviljo heillä niin vahvaa, että ne pystyy pitämään koko ajan tuon verkkoasetta. Kyllä. Ja sit saadaan kuitenkin heti, kun he pääsee vähäkään Sillanpää Sarttinen tonne syöttöviivan yli, niin he saa kuitenkin volleilla painettua sen takas sen pelin tuonne taakse. Kyllä hyvä vääntö nyt. Kyllä tää on kovin taisto, mitä me ollaan nyt nähty tänä vuonna. Niin kuin, kovin haasteja. Ja nyt oli aika mukava voimakkuudelta, että sitten ei takalasistakaan enää tullut mitään pomppua. Tuonne ei tarvitse aina hirveän kovaa lyödä edes. Ja se oli siinä. Se karkasi hiukan pitkäksi Torki ratkaisuyritys ja 6-1.
hyvin sai ohitettua. Siinä taisi Hietaniemi vähän mennä väärän pallon perään. Niin mun mielestä vähän ehkä myöhään tuossa nähdään, että ei sit olisi pitänyt kerätä vähän lähemmäs. Siinä tehtiin hyvä duuni ja palkinto tuli sitten. Todella hyvää puolustamista Hietaniemen. Nyt syötetään finish Cupra Padel Tourin voitosta. Kyllä, se oli siinä. Joo. Mutta oli hieno matsi mun mielestä. Aivan mieletön piste. Tiedän mihin tarttuisi. Hyrkkönen aivan uskomaton puolustus, mutta niin myös Manner Sillanpää. Todella hyvää volleja pelaamista verkolla. Siinä kun Manner joutuu kokeilemaan vähän keskeltä peittämään, niin tuo oma laita ja usein auki, sitä voisi käyttää enemmänkin. Sinne ei enää sit kumpikaan kerkeä. Hyvin hakee Tuomas, mutta sit viimeinen olisi ollut liikaa. Siellä koko kenttä auki ja fiksusti laittaa Saska sinne. Ja eka erä paketissa. Se oli nopea erä, vaikka kuitenkin 6-3. Ensimmäisen erän jälkeen nyt sit siellä Tuomas ja Henkka ilmoitti, kätteli tossa, että se näytti sen verran vaikealta, he nyt taisi tehdä päätöksen, että jättää peli kesken.